Uusi päivä ja uudet kujet. On taas ollut tuota vaihtelevaa keliä. Pari astetta, onko nyt, nyt on 3 astetta näkyy pakkasta olevan. Saattaa olla jäässäkin tämä nelostie. Vähän tuntuu semmoilta kevyeltä tämä ohjaus. Sumua on ollut ja tähti taivasta ja lumisaetta ja kaikkea mahdollista on jo ollut tälle yölle. Mennään ei jos pitkästi tehtaalle. Viimeinen nousu ja sitten vielä viimeinen lasku. Tämä muuten taitaa olla vähän jäässä tämä tie, tämä tuntuu. Niin tuntuu siltä niin kuin se perse, että yrittäisi valuuttaa tuon keskemmällä. Tuntuu, kun se saattaa se kyllä olla, jos tämä ei ole illalla suolattu, että nämä on eilisiä tuota sulamisvesiä vain. Suottaa olla jäässäkin. No suottaa se olla, että ei joukka, mutta otetaan se siltä kannalta, että se saattaa olla jäässä. Parempihan se niin on ajatellut. Kyllä kun kahtoo tuosta, kun liikennemerkistä hohtaa tuohon asfalttiin. Tyhjä se löi. Kyllä minä oikein arvon. Tuohan se on. Liian liukasta mä myötän. Liukasta mä myötän, että joutuiko tää käymään kalliksissa asti kääntymässä. Otetaan vauhti pois ja täällä hyvissä ajo. Se on jännä tuommoinen tunne, kun tämmöllä valtatiellä, kun se jos on vajatuksessa liipasee tyhjään, niin se saman tien juilaa se syvämme alta. Se on kyllä just sillä samalla sekunnilla, kun se lyöpi tyhjään. Niin. Ei saatana. Aivan saatana. Ei kun apsit vai supsut. Ei kauheeta kaan. Liukasta. Näin kuten ristilukkoa vähän päälle. Olipa nuljakka. Ja minä lähdin jo sen takia, kun loppui uni kesken, kun tähän illalla taas kuuden aikaan, niin tai ennen 6 sohvalle heittäisin pitkälle ja aloin televisiota kahtomaan, niin se on varmaan 6 pintaan joskus nykässä unneen ja joskus 90 välillä kävin vessassa ja oikasin taas sohvalle, nykäsin uudestaan unneen, niin sitten 12 korvilla mä sitä nousin ylös, että jaa, sepä on. Sama ruveta kahvia keittelemään. Lähtee mehtarahille. Niin minä ajattelin, että se on ihan hyvä aika lähteä, niin ei tuota
kerkeä liippaan tuot tiet, kun se näkyy sitä vitiin lunta sateelle vaan silloin puolen yön jälkeen. Näkyy on tuo siltikin olevan liukas. Hiekkaa rattahie alle, niin se riittää sitten tuossa. Oi! Oh god! No, eikö se mene? On liukas ompiru tämä assu. No jospa siihen ei kettää tulis tankin. On vähän semmonen kylmän kalskea oloinen tämä keli. Eiku niin, joo. Kyllä. Näyttäpä niin, katso nää virrat päälle, vaan menen kaakosäihin laittaa. Eihän se pidä tietenkin, no. Pannaan kuten niin noin, niin se ei tuota hankkaa tuohon. Koko matkalta tuohon. Noniin, nyt lykäsin valoa johon irti. Sehän meni kuin Strömsössä. Miten tämä on? Niinkö se valo johon, onko se virta johon? Se tuossa haittaa mitään, kun ei me vasta olla päällä. Ei me paastoloinen ollut päällä joo. No. Nyt siellä. Minne kohta? Eihän se ota nippuunkin. Anna sii. Ja veitä vaan. Freddy Fogerström. Aika lailla suorassa. Vielä joutuu puhistamaan puun päät piru, kun menee kameran mittaan.
Ja ne on varmasti töppöset lukossa. Töppöiset lukossa. Oika. Ojennama on jees. En ole hirveen pahasti. No. Suolapaskahan tuo tuntuu vaikuttavan näissäkin. Vähän käjellä koskeni on jo läpimärkänä tulet kumpi. No missä se on se lukko? Niin on tyhjää pätä kävi kahtomassa. Autosta joutuu kuitenkin harjaan. Oli hyvää pidon harvennuspuuta. On pian mitä 40 senttiä vaija. Oli muun tila-ahtauslanssi tuolla. Piti käydä eilen paluuna semmonen hakemassa. Suottaisin olla vähän liikaa, kun nostelin vaan kyytiin, kun toinen aalto oli perässä siinä. Se ei, kuten kuvasta näkyy, niin tarvii hirveitä käännellä, kun se oli niin linkussa. Oi kauheeta, kun tarttuu holot. Vilu kappas. Tuleeko sieltä yhtä hurjaa, eikä te kukaan hullu tähän aikka yöllä ottaa 20 vaille ne kolme on. 20 vaille kolme on kello. Kukaan piru ne tähän aikka antaa. On aivan ampe. Näitä on mikään tappoliukas on, mutta semmonen nuljakka. No. Ei kun poikittaa yrittää hamuuta kun kiihittyy. Katsotaan. Mikä se tälle on tullut, kun se nyt tätä PIN-koodia joka välissä kysyy. On mennyt kuormi lähetys läpi. Uikaa! Onhan täällä joku hurja joku aika sitten ajanut kameran läpi, kun siellähän on vaakalla tyhjää pirissi seis. Valot on kamerassa päällä. Onko täällä muuten edes harjaa verun jäljellä millä puhista? On se tuo rautatus. No niin, nyt te on. Ohtalamppua piti käyttää tuossa. Kiilanneltu muutama puunpä. Muutama puupä.
yhtään niin enpä puhistanut lumeesta. Meidän perävaunuhan täällä seisoo, kun se on tuota... Niillä on ammattipätevyyspäivät tänään. Kaikilla muilla paitsi mulla. Ja Volvo veivät tuonne Volvolle. Oliko se ensimmäinen huolto? Niin, ensimmäinen huolto oli ja sittenhän niitä vissiin oli kaiken mamaa. Palattakaa ne nyt, jotta rekenointihommia. Mitä siinä oli kaikki? No niitä normaaleja, mitä ominaisuuksia niissä on. Katsotaan, mitä tämä paineli. Pitääkö tässä kikkaa? Ei mennyt sakkoon. Minä että joutuko ajamaan akselia yli vaakalla? Ei. Ei, sehän oli just 75 ja 2. Minä panin joku 53 Mitä se oli, kun nosturin vaakalla lähti kahtoon. Olisiko 53 ja 600? Ei oo vinssi. Ei ole vinssiä, joo. Ei oo. Uskallanko minä sanoa, että ei ole koenippuakaan tullut, ei aikoihin, tällaisissa täällä. Sahoilla niitä kyllä on tullut. Sahoilla niitä on kyllä tullut. Katsotaan, mä näkyykö niissä. Olen minä näitä ennenkin näyttänyt, mutta näitähän mä en pysty sellaamaan täältä nämä kuvat ja... Onhan ne tarpeeksi, siinä on tarpeeksi puhdas. Muistaakseni 25% pitää niinku puhtana olla. Toiselta puolelta ja tuo on joku mikä liikkuva. Siinä on etunippuja. Eestä vasemmalta ja eestä oikealta. Ja takanippu vasemmalta. Takanippu oikealta. Tuolta saapii sammukun. Siitä pannaan massavehdiä. No. Sinnepä se lähti. Sinnepä se lähti tarkistukseen. On melko raittiolainen ilman ala. Pitää ottaa viinahömpsy tuosta koorasilimmää ottaa. Saapi päivän käynti. Mitä ne huuteli? No, jopa se kestää.
Napsa. Nyt tulosti napsahtaako. Mä en tiedä, johtuuko se sitten yhteyksistä vai mistä kun... Joskus kun se tulee tuon Build Series Controllers of Build Mounting Central, niin se ei pitkään, joskus 10 sekuntia, niin ne heti kuittaa sen. Sitten välillä se pyörii. Saattaa 2 minuuttia. 53 ja 9. Kuutisen 300 kiloa. Jos muista oikein sen vaakaluvan. Pitäisi joskus tästä speksejä tästä tehtaasta katella, että mitä nämä on. Tämä ei loppu se hirveen iso tämä tehas ole. Tämä ei käytä kuin... Mitähän se on? Jos en väärin muista, niin jossain 2 miljoonan kuution hujakolla on vuodessa se puun käyttö. Kuitenkin se oli vähempi kuin entinen tuo Metsäbotnian tehas Kemissä. Se entinen tehas. Ei tämä mikään, vaikka tuntuu, että tänne tulee tuota jatkuvasti ajetaan puuta ja koko ajan autoja. Tässä liikkuva ei tämä ei kuitenkaan niin valtava ole. Tämä melkein tuossa kahtokaa, minä tankkailen niin enemmän speksejä tästä tehtaasta, että minkä kokoinen tämä on. Jos muista, se saattaa, kun siitä on siihen jo 20 minuuttia aikaa siihen homman. Sehän saattaa unohtua. No joo, minäpä kääntelen tuonne portille, niin täällä alkaa huutelemaan tuonne purkukoneeseen. No joo, nytpä se on. Purettuna ninnannun. Mitä se otti aikaa? Ei hirmu kauan mennyt. Missä täällä on? Inlocking, locking steed tool. Ankoma 46. Mittaus. Oho! Ei ollut tarkoitus kattoluukkoa aukasta. Ei, meni sinne 15 minuuttia. Oli siellä jotta kanteli pinosta toiseen 3-metrisiä puita, en tiedä miksi, mutta niin kuitenkin teki. Hyvä ne kuten sanoo, että menee vähän aikaa, että hänellä pitää tässä vähän järjestellä, jos joskus sanoo. Tämä on liukas piro, että se ei puskettu. Niin sanovat, että ota ketjut poosta. Hän tulee, kun hän kerkii. Mä että all sprite. Eihän sen kummempi ole. Sen kummempi tilanne on. Sattuskoon tuu niin hyvin, että se... Ja kohan ne olisi. Näitä pikkusen vielä valuu. Pikkuisen vielä valua. Jouset pani alas. Se saattaa olla aika lähellä, kun minä katsoin tuo
vanhoja rattaan jälkiä tuossa. Suot tapi olla liki maa, eihän se tippu, että saatana tippuutu. Nää on puhtaan nuo liitteet. Onko se jäässä tuo pistu? Ei. No näissä joku lumi on tietenkin mennyt tuonne valopistokkeessa. Valopistokkeessa, kun virtaa tätä pistokkeessa. Ja lukot aina eri kohdalle, kun se on se natsatus. Ei satu mitään katastrofaalista. Nyt toimii kerralla kaakosäihin, muistin. Namis kuukkeli hommeli. Olis se vielä ei saanut tulla vähän. Siitä. Noin, sitten käännetään vähän pöytää tuonne, että se menee toinen piikki sinne. Sitten työnnetään vähän ylettimellä noin, että se on huulilla. Pitäis kaakenjärjen mukaan sylinteri yltää tuonne. Noin. Niin se vettää sitten loput. Ylettimellä ja... Noin. Ei mennyt vielä tarpeeksi. Nyt kestää nostaa jalaksia vähän. Jalaksia, kun tuota... Aisat on tuolla autossa kiinni. Täältä siis tarpeeksi syvää. Ei ollut äskettäin kuin ihan huulilla. Pikku niin kuin huulilla. Härnäsin tuossa, että huulille pisti. Ui! Jaa, se juttu. Sylinteri mulla on. No, sehän rupesi rymyä. No, asetuppa nyt johon. Nyt se on, kun minä eilen sinä panin perään tämän nosturin, minä panin väärään väliin tuon valoon johon, niin siksi se lähti. Irti. No. Nyt. No nyt. Siitä lukkolaset kiinni. Lukkoloiset kiinni. No joo. Tässä ei tainnut olla. Ei se tässä oo blippi. Ugh.
lepastoonhan minä laitoin nafta eilenkö se on. Eikö toissa päivänä? Ja tässä puoli tankkia on, joo. No. Annapa Google. Villerud Kaaspori. Sivusto ei saa yhteyttä. Miksi mulla on wifi-pä? Kaaspori Brukki. Tuossa. Kraftpaperia ja elikkä se on niin koko se kartonkki. Fakta. 335,000 tonnia vuodessa tekee. Mill. No samalla. Eikö tuossa mukaan ollut? Kemifakta on lisännyt tavaran tarvista 4,5 miljoonaa kuutiota. Tuo oli tuo Kemin tehas, niin oli vähän semmonen, ei ne osa yhtiöstä siirsi sitten lopetti Kemiin toimittamisen, niin kuin meilläkin yksi, että ei Kemiin toimiteta sen takia, että tähän riittää puita. Ei me nyt vastata siihen. Massa. Nyt fiiberä. Täällä on tehasesittelyt on, mutta tuota. Ja täällä justiinsa on oikein pääse lukemaan näitä juttuja. Täällä on valtion metsäjätti massapuukriisissä. Tai Billerudin massapuukriisissä sen takia, kun osa noista yhtiöstä siirsi toimitukset tuonne Kemiin tälle vuodelle. Kai tällä nyt jossain piru on, vai onko ne ottanut sitten tämän pois? En oo myymässä puuta.
Ei tämä mennä aina tähän sammuun. Minä joten joskus on kuullut, että 2,2 miljoonaa kuutiot. Semmoisen lukema on kuullut. 360 työntekijää ainakin työllistä. Sen verran oli tietoa tuossa. On se 3 kertaa vähempi kuin mitä Kemikäättä. On se huomattavasti pienempi tehas. Ja miljoona kuutiota vähempi mitä Metsä Botnia käytti vanha tehas. Tähän taas ollaan täällä. Kamikatse Savotalla. Ja tästähän nähdään jo heti kättelyssä, että kui olas mulla näyttää tuo kamme. Niin, minä en sitten se on yltää ottamaan hyvästi tuolta. Ihan ajo vaan suoraan tähän asfaltin laittaa. Niin sehän hyttähän on silloin. Tää reunahan on tuossa tällä, paljonko tässä nyt tulee. Tuossa on. Paljonko tämä on tämä hytän leveys? 670 senttiä, mitä tämä on. Tuon verran on niinkö persettäkään sen sivuun, niin onpa eri nätti tuota. Tai nätti, mutta tuota helpottaa melko paljon. Kamikatse Savota, joo. Sen näytti se valkoinen aalto, että se tulee lujasti. Kahtaanko minä väärin? Tämä on värkitetty takanippu tuossa edessä. Oikaa, tuli kirosana. Voi ruttolainen, kun on tuo. Takanippu eessä, niin ei näe tuon taakse, niin sieltä tulee joku kosu. Joo, siinäpä on ollut aamupuhelin liikennettä. Mennyt höpötellessä ja puita ajellessa. Kävin tuolta muutamalta tieltä hakemassa kuorman noita 3-metrisiä pikkutukkia, kun niihin oli laput kuulemma ilmestynyt. Piti saada ne pois sieltä. Kävin ne nykäisemässä sieltä tuohon sahalle sitten. Siinäpä se on tämä aamu mennytkin. Tein tässäkin, tässä oli pirun huonosti näitä numeroita. Tuolla on vielä yksi numero tuolla. Nämä on mitä on jo kyyvissä, niin nämä on jo melko huonoja, kun se aurinko paistaa näihin pinnoihin, niin se polttaa tuon maalin poostusta. Tuolta otin tuo auton nipun, tai puolitoista nippua lastasin tuolta
100 metriä aikaisemmin, niin siinä oli leimat tänne tiellepäin, että ne niin varjon puolella, ne näkyy, ne oli niin vasta painettu. Kävin Perssonin Circle K:lla syömässä kebabirullan tuossa, niin oli vaan melko suun myötä. Voi älytä, että oli hyvän makuun. Valkosipuli kastikkeella ja sitten ihan lihalla ennen ottanut kananjutska. Ois kanankin saanut, mutta että ei oteta ihan lihajutskat nyt. Siinä alkaa, mitä se kello on? 9 aikaa. Olla liikennettä. Tuolta ekapinosta kun nosteli silloin, niin ei montaa autoa ohi mennyt. Minä en jarruta, kun mulla on uusi V90 Volvo. Kehtaa hirmuisesti revitellä tässä, kun tätä laahkasia tuntuu olevan, että ei kiinnosta hiastella. Siinä on, voi sanoa, että taas 80% on mennyt autosta, niin no 80 rajoitus, niin minä luulen, että semmoista 60 tuosta ohi. Ei niillä paljon näe huoletta. Meidän sitten laitan kameran kuvaamaan tuohon auton kylkkeen toiseksi kameraksi, mutta en kehannu sitten, että haluaa. No, miksi se ei? Oi kauhean! Tuntuu mukaan painavilta, vaikka ei oo. Katsotaan takanippukin, niin 17 tonnia pitää se ähkytään. Niin on ei tietenkään tuu ihan niin hipisteltyäkään kuin Tämä on tämmöstä urkkimista. Työvuotta nämä saa kyytiä täältä ajan takaa. Näin, miksi ne ei ole lastarilla näitä ajan vieläkään. Onko se sitten vaan, että ne säästää nosturi autolle, että saa jotta ajamista on. Sitten viimeisenä käyvät lastari. Tuolla on niin kuin koivuja oli tuolla haapojen takana. Että minä olen ollut, valikaa asfaltin reunasta. Ei 10 metriä riitä vahtaa noihin puihin. Ja tuli junapuskurin näitä tuota. Ei näillä kyllä, nyt on numeropuun lähes, pitää näitä niin pirun vähän näitä numeropuita, että jättää niin. Ollu vasta, oliko se ensi kuun puolella, miten se on. Tulee se junaa. Toiselle laijalle kanssa. Nyt ei näkynyt aaltoja tulee. Sieltä on joku kankkunen painaa kaasupohjassa justiinsa tulee mahtiin.
No, peruutta on. Vähän niinku jäätyneet ovat tuolla pohjalla. Ei tuu kyllä nyt 500 kiloa tuommoinen koon. Ei, tää on heti ja vähän levisti. Rymynsi ja renksutti tuossa. Joo, niin se oli tosiaan se pikkutukki kuorma. 12 tonnin tiellä, niin se piti aamulla käydä luonnollisesti hakemassa hashtag aamupakkasilla pinolle. Pari astetta oli pakkasta ja lunta oli yöllä, tai nyt aamuyöllähän se sateetaan aamuyö, kun minähän lähdin taas, mitä se oli. Yhden. Jälkeen yhden lähin mahtaa hallita. Tosiaan, kun se nukahin soffalle, niin se silloin sateeli melko sakkeasti lunta. Oi, melkein mä lähtikin pyörimään. Missä niitä on? Tuossa on kuusi tukkaa. Otetaan me tältä päästä kiinni. Saadaan tuota mäntyjen alta ne pois. Pannaanpa pitkiä tuonne, kun se pitää tuonne tien puolelle laittaa. Tuossa niin mahdoton tuota lyhyyttä, että mistä välistä minä otan kiinni. Nyt on joku juurakkokin lähdössä matkaa sille. No! Irratkaa nyt! Hoi, sinne heijataan. Sinne heijata. Nyt pannaan näitä sekaamittaisia tästä. Pikkusen tökätään sisäänpäin tuota. Tulee melko mielettömän näköinen kourallinen. Jokohan sitä huomenna lähtis sinne leville päin hiipimään. Ottais kun huomiselle jo vappaa päin. On tässä tälle viikolle jo tunteja. Mahtaa olla jo. Tai nyt on jo hyvinkin yli 40 tuntia. Ne alkaa viikkotunnin. Sehän kelirikko aikaa ihan hyvä, että saa viikkotunnit täyttä. Meille, kun menee niin hiljaiseksi hommat, niin tuota, se on täällä se kuukausi tai viikkopalakkahomma, niin eli se 40 tuntia per viikko, niin sitten kun menee niin tosi hiljaiseksi ajot, niin silloin tulee vaan määräys, että jokainen ajaa 40 tuntia ja sitten heittää pois. Sillä on niinkö tuota rajoitetaan tuota vähän puuvirtoja tai että rauhoitetaan, että riittää niinkö kaikille ajamista, ettei tarvi ennen aikaa lomille jäädä, kun täällä ei pekkassysteemiä ei ole, niin. Kuitenkin, että kaikille riittää jotta tekemistä. Mutta mä siitä tuommoinen jutikka tuonne ja sekin väärinpäin oli menossa. Nyt tulee Coca-Colan punainen kaania tuolta minun entinen ajokki.
Mikkelistä lähtöisin oleva kani. Kelta ja keltainen karjapuskus. Meillä oli aikaisemmin 2 vuotta sitten tuo. Takaa kahtoon, uskonkohan minä tuohon vaakkaan. Se oli kyllä aamulla tarkisti, se 410 kiloa heitti se aamullinen korva, kun minä arsin noista 300 kiloa, kun minä väärin muistin. Tulepa Kikkelin jatke sieltä nyt, en enää saa nostaa kyytiä. Tämä käyn nyt siikaamassa öökalla se, että mitä se näyttää tuon vaakassa. Kyllä nuo aikaisemmat punnitukset tässä pitää nää. Kävin tuon kameran hakkeen. Samalla kahtoa sitten, niin sehän oli justiinsa. Tuolla nuo koivut, niin nämä juuri vopiltä, kun perseen pukkaa linkkuu, on tuolla nuo seuraavat. Ei mitään puhetta. Ja no tuo kuusitukkipino tuolla, niin ei yllä. Tuolla puolella yltää päästä varmaan repimään tuota. Joo, siihen meni pikkusen liikka. Otetaan pois siitä, niin ei tuota. Ja pannaan pumppukin päälle. Arppu. Otetaan mä tuosta kompiasia vähän, oli niin sieväsilmäinen tyttö tuossa. Sirkille, kun ollaan lippalakki päässä, niin otetaan yksi kotoplantatti siitä matkaa. Näitä pitää laittaa tietenkin suukäyttöön. No. Tuolla oli melko kevyetä nuo tukit tuolla perään. Kun menisikin kuutio, mitä ollaan voinut tehdä, että ajat tänne kameran mittaan nämä. Ehkä on vaakan kautta niitä. Otetaan tuon verran vaija. Tuolta nostetaan tuon numeropuun. Niin. Oi, mikä on se koivu tarttukin. Jaha. No niin. Soitteli, että minkälainen ja oli se, mistä kävit niitä pikkutukkia hakemassa. Sinne jäi vielä vähän
Sitten jää isoja mäntytukkia. Oh, koettakaa nyt ase. Tippu. Miten sinne nyt? Nythän ne on niinkö... Niin tuohan se mulla, kun se alkoi soimaan se puhelin, tuo numeropuuhomma, niin piti nostaa tuo vähän sillä niinkö... näköiselle, että se näkyy tuosta. Noin. Kato vaan, niin varmaan kumpikin koukku tipahtaa, kun tästä nyt näkyy. Sillähän se oli takanipun kettingitkin, niin tuntuu, että en minä niitä saa tuosta, kun näki tuon koukun. Että se ensimmäisenä koura lyöpi sen, että se hyppää pois. Niille aamulla heti tuossa, kun tätä pikkutukkia lastasi niin takanippuun, niin se näkyy tuo koukku, kun 3 metriä laittaa tuohon. Aloin ottamaan sitä, niin sen verran sen löi, niin se kääntyi sitten näin. Tänne eteenpäin se koukku. Onneksi on niin lyhyitä ne puut, niin se ei haittaa, vaikka se kääntyi eteenpäin, se saapi tuohon kouraan. Se leukkaa koukka kiinni kuitenkin. Oho! Noin. Niin, sehän mulla on lukossa tuo. Minä, että minä joudun laittamaan tuohon... tukkeja tuohon tukijalan alle, vai ei siihen tarvinnut laittaa, se oli sen verran sen verran kovaa tuo tienlaita tuossa, että ei painunutkaan juuri ollenkaan. Kato. Kenen auto? Meidän kylän auto. Ja taas olen kerennyt kahtomaan. Kärrystä päätellen, niin meidän kylän pirissä. Oi! Mistä kun ne Ei, kun se on varmaan jostain. Nosturin katolta. Ei tämä kyllä, ei kun vettä tämä, ei tämä öljy. Se on tämmönen jälkitus. No, se on varmaan letkuja myöten valunuttu. Onko ne märkänä? Ei ne märkänä on. Ei kyllä se vettä on. Mitä jos minä sanon, vettähän se vain on. Ei ne oo maata vasten auton ketin siirtää suoraksi tuohon, niin saa pituuta. No mä nyt vilikku päälle. Hätävilikuthan ei oikeasti niinkö oo tuota. Ne on hätävilikot, ei ole varoitusvilikot. Siis tämmöistä työntekoa varten. Kyllähän niitä käytettiin. Joko se on sen verran ees. Voi maata se voi. Ei hirveästi. Auto ei oo vielä suotavilla. Otetaan tuon masi siitä. Käydään vaan putsailemassa.
tie sama. Nostetaan näin. Skedding. No, mitä se tuonne on? Näkyykö se minun viiva täällä? Näkyyhän se. Piirin viiva, niin se kaatu, pyörähti tuonne, niin minä se asettelin siihen uudemman kerran. Annan tuonne. Isommat törsteppoo. Ei tuu sanomista. Tippuu lumeet kaalle. Niitä on joskus niitäkin hurjia, että kun sijoit kuorma, niin eivät jarrusta. Se ei ole kertoo paljon ainakin ihmisten välinpitämättömyyden. Tuossa ei niin ihan kylmästi vain sekin, että ei Aato yritäkään jarruttaa, niin en minäkään lopettanut lastaamista. Jatkon vaan lastaamista. Että jos ei kerran oma henkikulta on, niin kallis. Jatketaan. Mikä tämä oli tämä numero, kun ei muista. Oikeastaan tuo kettingin. Niin, tuo mittaushommasta. Sitähän mulla piti jatkaa sitä mittaushommasta. Niin oli tuolla Instagramissa, niin Finharvesti-sivulla, niin mielenkiintoinen se mittaushomma tuolla Saksassa. Saksassa se oli tuota... Mikä oli se numero? 2097. Siksi ne olet nähneet Saksassa, että kun, no käykää kahtoo Instagramissa. Niin suoria ne pinot, niin se suomalainen ajokonekuski se levitti siinä. Että levittää sen takia, että suorat ne pinon päät ja päät ei saa heittää ja pinon pitää olla luoti suora. Ne ajaa semmoisella kamera-autolla. Ohi sitä pinosta, mikä mittaa sen pinon. Ja minä ajattelin, että joo on. Jos tätä Ruotsin systeemiä jotkut pitää omituisena, niin se vasta omituinen onkin. No joo, minä palaan naputtelemaan tämän kuorman lähetyksen. Jaha. Nyt päästä saavuttu kohta määrän piähän. Vähän odotella tuossa. Ei mennyt mittaus läpi, kun ei ollut tänne junapuskurin merkattu vissiin näitä puita. Piti odotella ohjeita. Miten menetellä? Miten menetellä? Minkälainen rällikkö tällä on? Pääseekään tältä ikinä pois. Mitä tänne asti näkyy perrut? Tosiaan on tuotu tuohon junaakseleet.
junan renkaat. Oi kauhea, minkä näköinen. Mälli tuolla on. Panna nyt kuitenkin ristilukko päälle. Kaitos ei ottaa murusketta on minun pinnassa. On tänne kyllä eilettä on illasta tuonne. Eikö tässä on ihan näkyy, eikö onhan tässä joku huoltotie vissi? Huoltotie on, joo. No niin, nyt oi saatana sähköisku. Sähköisku. Niin se vaan alkoi vähän niin kuin kirkastumaan tämä keli, ei ole enää niin synkkä. Oli kyllä niin pirun synkkä tuossa tulla luuläjästä. Ai saatu, mikä se tuolla on? Sormen sisässä kun pistää, niin... Pistää niin nahkoi. Leikalalla haalistui tuo väri tuossa. Vesi lenti tuolla tiellä. Vaikka tuo pitää olla semmonen. No samaapa sille, vaikka se on fluorisoiva tuo väri. Jos se ei pysy, niin se ei pysy. Mikäs hakee auton konttipamaa? Mä ajattelin, että nytkö se tuli rintamalle lähe. Oi, oi, oi. No. Vesaakko on tullut sekin. Tää vesaakko on jämä. Toivottavasti se ei tuosta nyt luira, kun se eilen illalla oli vissiin pakkasen puolella, kun ne tuohon toivon. Toivot, niin tuota... Saattaa olla, että se on ollut kohmassa tuo pinta. Ei kestä, kun se on vielä kaltto on tämä jälki, niin se saattaa olla, että lähdet perruttelemaan tuonne. Se niin salamyhkäisesti lähtee sivulluissa. Kerkiä tuota mitään tekemään, niin sitä ollaan tuolla pinoa vasta. No, nyt. Siinä on vanhoja saarakennuksia tuossa.
Millä oli on tuota... Joo, ne lähtenyt nuo kettiin. Minä muistan, että se jää paino, niin paino kuin puomituuhat. En alkanut reviin. Oho. No siitä. Meno on kuormana ja vähän pohjallisia. Pohjallisia. Siin. Töppäset maahan kunnolla, kun tuntuu remua. Thank you.
Vieläkö sillä olisi 3 tukin reikä tuolla jossain ylhäällä? Pannaan sinne. Mikä se tänä päivänä muuten alkaa sen vesisatte? On perjantai, kummi se on. Ja kyllä se sattunut tuon Cordon Bleun päälle tuo koura orkki. No. Ketingit on vielä. Oi, oi, oi. Ketingithän on vielä tuolla. Auton kuppan. On mulla kiristäjät päällä. Kyllähän se tuli. Tuli ihan oikean korkuun. No, miten ne on? Tuonne Takkalaan lummen paino nuo kettingit. Ne on betonissa kiinni tuolla. No. Liian tiuka. Tää kannattaa vähän puotella noita imekkeitä tosta rungon päältä pois. Vauhilla vai yli, niin ei tarvitse toiselta puolen käydä. No. No heitä tänne päin. Märkä lumi, niin se lentää hyvin tommosen yhtenä könttiä. Köntsä. No. Siitä. Nämä sulaa noita. Tämä ikirauta täältä peltin päälle. Tuo se kyllä pysyy jäässä. Se varmaan juhannuksena on vielä tuossa tuo jää. Otellaanko tuosta kanssa? Ei kehtaa olla. Tulo vielä naarmuja. Vielä pysynyt niin hyvänä tuo maalitus. Ei viihti. On melko märän tuntosta on tämä lumi.
katsotaan onnistuuko se. Peruuttaminenkaan. Mitä mun ottaa? Teliä ilma. Joko mulla on kaikki? Panna mä ton ikkunan alas, kun hääkäsee päivänvalo sinne, niin ei sitä näjekään mitään. Halvun lähemmäs pinnaa, kuule kärryt enää. Minä en tuu perässäsi. Mistä se hyppäsi tuu? Jaa, siinä oli tuo patti tuu. Näette, kun vinksahti tuo kääntöpöytä niin yhtäkkiä. Ja siinä oli tuommoinen pirun pykälä. Pykälä oli siinä. Mä piti peruttaa tuonne Jumalan selän taakse, että pääsin kääntymään. Tämä on vähän hankala tämä. Minä en tiedä, miksi tähän ei saa purkaa. Kun ei tässä asfalttia ole eikä mitään, vaan onko se sitten jollekin selluille. Selluille ja muulle tavaralle sitten. Mennäänkö mulla vähän liian lujaa sitten, vaikka tämä tuntuu niin mutkaisesti menee. Missä se plana oli? Se on niin valakosta, että ei tuolla näy mitään reon. Eikö tuollahan se on vasta? Oi. Saavi ympäri pyörähtää. Peruutetaan me jo tuonne reon. Missä ne on ne aikaisemmin? Eikö se on tuolla vielä? Elää. Niin paljon jaa mene sinne, kun mulla pitää vielä päästä taajemmassa. Se on tuolla vasta oli se leveämpi kohta. Liian aikaista rupesi. Liian aikaista tuonne reon. Joko se tuossa oli se? Kenttä. Eikö ei yhtä hääkäsää tuolla se. Siitä nytten kääntöpöytä linkkuu ja ei ota lumivallin kiinni. Oho, tämä oli liukas. Ei taida kääntyä. No. Mä en sitten tänä päivänä vaihtaa. Vaan millä. Ei siitä oo. Eikö onko noin siitä meidän ajamia koivuja tuossa? Oho, kun sukelti kärryn kiellä tuossa. Kinoks. Kyllähän ne niitä on. Eikö onhan siitä lähtenyt tosiaan? Ne on pannu laivaa.
Joo,